tänään ja tehdään taas video. Tää on nyt elää nauraa haaste. Mä otin tehdä tää silleen, että tällaisiin kutteihin. Ja meillä on vielä semmosia vitsejä, mitä te ette välttämättä ymmärrää. Ja tässä on tää Eppi, ihana Eppi. Jee, karate ja harrastua ihan teini. Ja minä sanon ennen näitä videoiden tekoa, missä me ollaan oikeudenkäytössä videoissa. Sano ennen näitä teidän ei ikinä puhu mun kanavan videoissa. Kumminkin se tulee puhumaan, koska nyt alkaa aina nauraa haastaa. Mä aloitan. Mä aloitan! Okei, aloitan. Edelleen. Mä aloitan mun video. Tuu vähän lähemmäksi näin tänään. Ja mulla on ihan huruja. Mulla on otsari. Järkytys ääni. Hei. Mä kerran vielä tuolta. Hei. Eikä mä olla huono. Noniin. Noniin, aplausiina. Mä kerron, mitä sanoo mun läskäristä. Moi Eppi. Miten hurisee? Mennään kyllä, pojan. Vaikka sillä on iso penis. Se nimi on Michael Jackson. Kokemaan! Eikä mä nauratin se, mitä sä äänsit sen nimen Michael Jackson. Huumeria! Jossain perseessä. Tällaiset lasten ohjelmat elättämättä peniksistä. Noniin. Mä sanon miksi olikin vielä tai. Tää näppis mun kasvo, koska mä siirryn yli. Mun vuoro voi puska. No miten on leikata? Katsokaa mun hiuksista. Kunnes me leikataan. Et tiedä mitä on sille tehdä. Noin! Mulla on nyt ihanaa. Ja kun mä nauraa. Pitää nauraa ennen kuin juotaan. Okei, saa olla ettei saa. Moi! Mulla ei jäpää! Mitä hurisee pikku palvee? Onks kiva olla tommonen pikku papaana? Okei, meidän seuraava video on sitten... Ei lopeta vielä! Tässä on spoiler seuraavasta videosta. Se on jauhohaaste. Jee! Mut silloin ei syö syöttänää. Ei syöttää. Kun me viimeksi tehtiin se yhden Jennan kaa, joka on kaveri. Niinku, meidän piti olla ukkonossa jauhosuussa, niin se muuttui niinku tavallaan niinku... Se muuttui jauhoksi meidän suussa. Se muuttui taikinaksi, niin. Mut se, tällä kertaa me laitetaan toiset perään. Ei vaan me... Kirjoitaan semmoset... Kili pyrkää päässyt näin. Mulla on musta luonnista. Noniin. Noniin, tässä lähtee. Mulla oli lyhyet hiukset. Noniin, järkkä nauraa. Mä tiedän. Noniin, sanokaa mitkä sun hiukset. Ei jaa. Hyvä, sitten mä voin pitää näin. Noniin, alkaa. Oota. Entäs me tehdään pian Eppin kanava smoothie haaste. Pausa! Okei. Mikä hurisee? Vai. Oi, kun mikä sun suossa liikkuu. Pikku perustaa! Mä tulen mieleen, kun mulla ei ihan hyvä ole. Ei se aina teet mulle noin. Mä en ihan hyvä perustaa.
Eläkkeessä mä en narkomaatio. Lopeta! Siis tää on ihan paskakamera. No kyllä kun mä olen lisäksi sitarvun näin. Ja muistatko silloin, kun se Topias oli, niin toi oli Tata! Jee! Mä... Älä mulla siitä! Ja mä pystyn olemaan! Yksi se vielä. Se on viimeinen. Aster! Ei kun Mabel kun... Isä on lukenut nyt. Minä. Vielä yksi sieltä. Muistatko sen hymyiläämän, minkä sä riin? Muistatko se yksi kielessä? Sissaa. Rahoja tuon kerran. Hei mun vuoro vielä. Niin noin. Mulla on katsokaa, että mä jäin suoraan. Katsokaa. Tossa. Nyt sitten, mä teen yhden kerran. Okei. Sitten mulla on kilpailuhanki. Ennen seuraava video pitää mennä sillä asioista. Noniin. Okei, moikka! Heippa! Jee! Parade, mä kiitin toi Mimi, saapa. Jee, moikka!